Kaksi kisaa jäljellä ja kaksi hinttiä kuin sprinttikisa. No niin, ei tullut vieläkään täydellistä lähtöä. Mikä tässä nyt on, kun ei oikein lähe? Tai no kyllä tää lähtee, mutta ei täydellisesti. No ei toi toru kyllä meidän perässä pysy, jos se musta kiinni. Ja niinhän se oikeastaan onkin. Tän onhan se nyt vähänkin noista, vähän noista takseistakin itse asiassa. Kyllä, toi toru lähtee tuonne oikkarille. Paha liike. Se toi oikkari vaan hidastaa. Cool. Näin ikkä. Ja toru vetää seinään. Noin. Ja lisää hyppyjä. Väistetään kaikki taksit, ei osata perään. Kylkeen voidaan osua, mutta ei perään. Ja taas tämä mutka. Noin. Kyllä se toru nyt tuossa taustalla pysyttelee, mutta ei ilme lähellekään ole tulossa ohi missään vaiheessa. Tää bossi pystyisi olla hankala, mutta kun meidän auto on vaan niin beast, että tälle ei pärjää enää. No voi. Kyllä jos niinku tämän ja sen BMW niin laitetaan niinku niin rinnakkain, niin kyllä mä mieluummin tän golfi ottaisin. Ja se BMW, sehän on niinku suoraan, jos niinku suoraan sanottuna, sehän on tässä pelissä ihan paska. Se ohjattavuus on ihan hirveä. Se ei kulje, se ei kiihy, eikä se myöskään kulje mihinkään. Se on itse asiassa aika huono auto tässä pelissä, mutta jos tää tyyppisen nyt niin tai jos sanke sen niin, jos se sanke haluaa, niin sanke sen myös saa. Ja plus se Razer on niin iso kusipää, että tekis mieli, että vetää sitä turpaa, vaikka se ei veiskään meiltä mitään autoa. Näin. 94,5. Noin, siellä hämmittääkin maali. Sitten otetaan vielä... Noin, mikä hyppy siihen. Noin. Noin, viimeinen hintti kuin sprinttikisa. Ei vieläkään. Ei se vaan täydellistä lähtöä saa mitenkään aikaiseksi. No, mutta ei sillä sen niin väliä. Sieltä näin. Ui! Aha. Vedettiin seinää, mutta... Ei siinä mitään hirveemmin päässyt käymään. Vedetään tästä tää toru ja mä veikkaan, että sen itten tää... Nämä episodit alkaa oleen tässä. Mä säästän sen
vikan loppuhuipennuksen sitten vaikka myöhemmäksi. Täällä huoneessa alkaa taas olla aika kuuma. Noin. Siinä yritettiin heti kolmen letkajenkalla minua hidastaa, mutta ei onnistu, ei onnistu. Me ollaan opittu, kato virheestä. Tai noitten siviilien virheistä. Noin. Noin, käännetään tästä tänne, käänny. No ei tarvi sitten. Nyt sitä kaasua, nyt mennään ja kovaa. Ja kuin mulla on jääny niin semmoset 1.5 kilsaa meistä, semmonen, joo, sitä, golfi puhuu puolestaan. No voi nyt please. Me saatais niin paljon enemmänkin eroa tehtyä siihen, mutta kun noi siviilit vaan haluaa toisin. Siitä kunnon hyppy vai? No ja siinä on maali. Vielä hypyllä maalia. Ja yli katulampunkin yli lennetti. 75 tonnia pasahti siitä. Ja bull on defeatedes. Napsutellaan vähän sormia. Noi. Ja sitten konkurlaation sit siitä. Ja sitten mitä tulee? Supercharge. Tästä. Ja boom, autohan sieltä päsähti naamalle. Ja siinä on itse pääkusipää, Razor Galarens Callahan. Razor rocket to the top of the blacklist using your ride. Now he's holding it down and rolling the streets like he owns them. He'll do anything he can to give himself an edge. That includes messing with your head. Remember, you can't trust anything he says. No niin, kusipää! Sä tuut saamaan niin kovaa turpiis, että seuraavan kerran kun sä heräät, se on vasta ensi vuonna! Siinä pitkästä aikaa me nähdään toi meidän BMW, joka on pöllitty. How does it feel? How does it feel? It's been a long time coming. I've said everything that needs saying. You know what you gotta do. You've come too far to let this slip away. Todellakin. Mutta jump to safe house, näin. Ja nyt on aika pistää Porsche kulkemaan. Näin. Tää kiihtyy nyt jo. Me on siis aika laittaa se viimeinenkin osa paikoille. Turbo. Noin. Näin ikkä. Nyt kulkee. Ja käydään kattoi, onko me... Käydään tarkistaa, onko meillä superchargea siinä meidän golfissa. Jos ei, niin laitetaan se tuohon meidän Porsche. Ei, sinne meillä on tää Mersu.
Mutta tää on huonompi kuin Porsche tai Golfi, joten me myydään tämäkin, me saadaan... Ei, cancel. Sell. Tästä saadaan valtava määrä rahaa, kyllä. Mutta nyt käydään kattoon, saadaanko tähän se supercharge. Jos ei, niin me otetaan, laitetaan se Porsche. Ei parts vaan. Siitä backdoor. Eiku turbo. Se on tässä jo, joten... Ja mun mielestä se on Porschessakin. No käydään nyt tsekkaan sekin vielä. No. Varmistetaan nyt, että meidän Porschekin on ihan huipussaan. Noin, siinä. Ja sitten backdoor. On se siinä. Eli siis... Ja kaikki mitä tällä kertaa on... To-do-listalla on... niin done. Ja palataan tästä tänne ja... Tällä kertaa jäädäänkin tähän pisteeseen, että ensi kerralla me päästään... Razerin kimppuun ja se oli tällaiset kurvailut tällä kertaa. Mä olin The OVJM ja me nähdään sitten seuraavalla kerralla. Se on moi moi!